Minä olen Antti Pietilä ja tämä on Menestystä etsimässä podcasti. Tänään puhutaan strategiasta ja sen merkityksestä kasvua. Mulla on vieraana Petri Aukia. Petri, sä oot pitkän linjan konsultti ja nyt vedät Come On Digitalia. Kyllä. Tervetuloa podcastiin. Kiitos Antti. Hei, lähdetään liikkeelle. Kerro pikkasen taustaa, että jengi saa kiinni. Sä oot yksi, voisi sanoa, tämän softa-alan terävimpiä ajattelijoita. Ja se varmaan tullaan tänään huomaamaan tässä keskustelussa, mutta jengi saa kiinni, että mikä mies, mikä tausta. Niin. Mä oon ollut töissä nyt melkein 30 vuotta softa-alalla. Tehnyt aluksi myyntityötä, sitten ollut tietoturvakonsulttina. Ensimmäinen työntekijä Nixu-nimisessä pienessä firmassa, kun yrittäjä halusi päästä kesälomalle monen kesälomattoman vuoden jälkeen. Ja näin Nixun kasvua. Sain jossain vaiheessa diplomityön tehtyä Suomessa ja Ranskassa. Olin muutaman vuoden Jenkeissä tutkijana Bell Labsissa. Huomasin, että tutkiminen sopii niille, jotka haluaa tutkia. Itse tykkäsin olla enemmän kädet savessa. Tuli Suomen, perustin softa-alan startupin. Ei ihan onnistuttu siinä, mutta saatiin pelastettua startup sillä, että me ruvettiin konsultoimaan meidän asiakkaita strategiaduunista ja huomattiin, että tämähän on oikeastaan sen lisäksi, että se on mukavaa, niin se on niin lukratiivista, että firma, jonka piti mennä konkurssiin, niin saatiin hoidettua kaikki velat ja laskut kuntoon konsultoinnin kautta. Yrittäjät siirtyi eri firmoihin ja mä tein monta vuotta konsultointia, kunnes yksi asiakkaistani, Codento-niminen softafirma, niin kaipas toimitusjohtaja. Mä kasvatin Codenton 5 kaverista 50. Monenlaista kommervenkkiä siinä matkalla. Opin paljon uutta siitä, kuinka vanhanaikainen strategiatyö ei ehkä nykyään ihan riitäkään fiksuja kilpailijoita vastaan. Ja nyt mä oon sitten taas tehnyt vähän toista vuotta strategiatyötä. Viime talvena auttanut niin vähän yli 20 pääsääntöisesti ohjelmistoyritystä tai sitten toisen alan yritystä, joka päättää tehdä ohjelmistopohjaisen ratkaisun ratkaisseekseen firmaansa. Nyt mä oon tässä. Ja tämä, mistä on puhuttu, niin jokaisesta yrityksestä alkaa jossain vaiheessa tulemaan ohjelmistoyritys. Eli tämä niin kuin ohjelmistoihin siirtyminen on yksi megatrendi. Mutta se, mistä me tänään tullaan puhumaan, on kuitenkin sen verran geneeristä, että se soveltuu yritykselle kuin yritykselle periaatteessa. Kyllä. Ja ehkä sellaisella lisähuomiolla, että sellaiset yritykset, jotka ei ole kiinnostuneita siitä, että miten se softa voisi liittyä siihen, mitä me tehdään, niin voi olla, että ne on jo aika kaukana mun domainista. Mm. Ääriesimerkki meille, naapuri soitti tässä muutama kuukausi takaperin, kun nämä Business Finlandin korona-avustukset tuli hakuun. Ja sanoi, että he on avustusta jättämässä ja pyysi apua. Ja naapuri oli kosmetologialan firma ja mä ajattelin, että meillä ei nyt ehkä tässä kohtaa ole niin hirveästi autettavaa, mutta kerron lisää. Sitten meidän naapuri kertoi, että no heillä on tämä kosmetologi-juttu, mutta oikeastihan he on itse asiassa kosmetologialan firman niin kuin tällainen valmistava, että heillä on oma sarja kosmetologiatuotteet. Mä olen tähän kiinnostava. Ja haluaisin perustaa nyt verkkokaupan, kun ei voi käydä muissa niin kuin kosmetologifirmoissa niin myymässä tätä heidän sarjaansa, joka menestyy tosi hyvin. Mä olen, no niin, mehän osataan auttaa tässä kohdassa. Et tällaisia firmoja, jossa niin kuin jäävuoren huippu on vaikka kosmetologialan firma ja todellisuudessa sen firman liiketoimintamalli onkin nyt kesän aikana ollut verkkokaupan kautta itse valmistettujen kosmetologiatuotteiden myynti, niin mä luulen, että näitä on paljon enemmän kuin me tiedostetaan. Mm. Ja vastaava esimerkki kävi fysioterapeutilla ja hän kyseli, että mitä mä teen. Mä kerron, että mä ohjelmissa alalla ja hän rupesi kertoa, että hänelläkin on tämmöinen softa-startup, että hän teki niin kuin fyssarisoftaa ja muutaman kaverin kanssa ja tästä alkaa niin kuin tästä varsinaisesta niin kuin fyssarihommasta alkaa tulla pikemminkin harrastus, jolla pidetään ammattitaitoa yllä kuin enää se niin kuin varsinainen pihvi siinä. Ja tässä on just se, että softa on niin kuin mieletön mahdollisuus paketoida osaamista, prosesseja automatisoida ja niin poispäin. Ja se liittyy tavallaan siihen, mitä me tehdään sitä varten, että kun tällainen
firma muuttaa sitä, että kenelle se myy ja mitä se myy ja miten se myy, niin jokaisessa niissä kohdassa niin tärkeää on ymmärtää ne vaihtoehtojen kirjo ja miten ne vaihtoehdot liittyy toisiinsa. Ja kun sä tuut joltain, että meillä kaikilla on niin kuin repussa tavallaan meidän aikaisemmin näkemien firmojen tavallaan niin kuin ne oppikirjat siellä takana. Ja meidän on helppo nappaa sieltä kirjaa ja katsoa, että tämä menee samalla tavalla kuin me tehtiin Niksussa silloin vuonna 1 ja 2. Ja mitä enemmän siellä repussa on kirjoja, niin sitä enemmän on vaihtoehtoja, mistä valita. Ja useimmat ei ole nähnyt niin monta firmaa kuin ammattikonsultit on nähnyt. Ja tyypillisiä ongelmia on se, että ei tajuta, että mikä sen markkinoinnin merkitys on, että softa-alan voisi jakaa tavallaan niihin firmoihin, jossa softaa tehdään ja myydään ilman, että markkinointi tukee sitä, ja sitten niihin, jossa markkinointi on tukena. Pääsääntöisesti kunnianhimoiset firmat löytää jonkun tavan käyttää markkinointia tukena, ja ne, jotka tekee sen ilman markkinointia, nekin voi menestyä ihan mainiosti, mutta kasvu on hirveän vaikeaa tällä toisella kategorialla. Paitsi jos hintapiste on riittävän korkea, mutta useimmiten se ei ole. Se on just niin. Se on just niin, että et aina voi olla joku Aki Hintsa, joka on kaikkien Formula 1-tähtien niin kun aikanaan ollut niiden fysioterapeutti. Ja niin kun varmasti Akin perheyhtiö menestyy aika pitkään aika hyvin ilman markkinointia. Mutta nyt kun Aki on jälkeen jäänyt, niin katsot millä tavalla firmaa viedään, niin yksi varmasti isommista panostuksista on, mitä me tehdään globaalisti niin kuin tällaisen firman markkinointi, joka on aikaisemmin markkinoinut itseään sitä kautta, että kaikki tuntee jonkun formulatähden ja siltä kysytään, kuka sun fyssari on, Aki Hintsa. No ehkä mekin haluttaisiin Akin firmaa ottamaan meidän tässä hommassa. Niin se on yksi. Toinen on ihan myyntitapa sen, että yrittäjä on ihan supersankari yleensä myynnissä. Yrittäjät on karismaattisia, rohkeita. Ne voi tehdä lupauksia, joita kukaan muu yrityksessä ei voi tehdä ja pitää. Koska sä voit yrityksessä luvata mitä vaan, joka on sulle tehtävissä, ja sit sä vaan varmistat, että sun taustajoukot kans toimittaa sen. Ja sen huomaa, että aika moni firma, niin hirveä vaikeus päästä tilanteeseen, että miten yrittäjä tekisi alle puolet myynnistä. Että se homma jämähtää siihen, ja siinä näkyy, että siinä tulee niin kun se churn on isompi siinä myyntitiimissä kuin asiakkaiden joukossa. Et asiakkaat rakastaa firmaa, mutta yrittäjä ei tahdo löytää sitä konseptia, jolla muut saisi myytyä enemmän kuin minkä hän tekee tavallaan niin kuin vasemmalla kädellä muun työn ohessa. Joo, tuossa aika usein tehdään se virhe, että yritetään skaalata sinne myyntiin liian aikaisin, eli ei ole opittu itse myymään sen siis niin kuin oppikirjan mukaisesti. Yrittäjän toimitusjohtajan pitäisi myydä se startupissa alkuvaihe, jos vaan suinkin mahdollista, koska silloin myöskin sä opit asiakkaasta. Sä voit suoraan viedä sen sinne. Sä voit muuttaa firman suuntaa, kun sä tulet asiakkaalta toteet, että ei hitto, että me tehdään väärä tyyppistä juttua, että muutetaan hommaa. Mutta siinä vaiheessa, kun sä palkat myyntimiesarmeijan siihen hommaan tai palkat myyjän tekemään, niin siinä vaiheessa se rupeaa suorittamaan pläniä, joka ei ole vielä testattu. Mutta se ongelma tulee just siinä, että jäädään siihen niin kuin äkkiä siihen 1.5. Eli ei oikeastaan päästä siihen 2. Ja joku sanoi, että myyntitiimi oikeastaan syntyy vasta siinä vaiheessa, kun sulla on 2 myyjää. Kyllä. Ja että päästään siihen tilanteeseen, että se on niin kuin potentiaalisesti skaalautuva operaatio, että toimitusjohtaja on siitä ulkona ja siellä on kaksi myyjää ja toimitusjohtaja tai yrittäjä vetää niitä myyjiä tai siinä on myynninvetäjä. Ja se liittyy siihen ambitiotasoon, että mä teen jotain rahoituksen hakkuja tai autan miettimään, että olisiko tähän jotain julkista tukea, jota tällaisessa niin kuin Suomen kaltaisessa valtiossa on yllättävän paljon tarjolla erilaiselle softa-avusteiselle firmoille enemmän kuin ihmiset usein tiedostaakaan ja yllättäviin kohtiin. Mutta oikea kysymys on se, että onko sä tekemässä tavallaan sellaista pientä maansiirtoyhtiötä, jossa sun tavoite on se, että sulla on 10 tyyppiä ja sä saat yrittäjänä vetää 3 kuukautta tavallaan lomaa. Se on niin kuin yksi yritysformaatti. Ja siinä tavallaan unelma on se 3 kuukautta lomaa. Eli niin, että on riittävän monta työntekijää, että yrittäjän ei tarvitse enää painaa niin kuin niskalimassa. Hyvä formaatti. Ja siinä formaatissa niin monet asiat voi jäädä aika mysteeriksi. Ei siinä tarvitse tietää, miksi se asiakas ostaa. Riittää, että no se ostaa siksi, että me käydään yhdessä samalla golfkerholla, tai siksi, että mä oon niin mukava, tai siksi, että mä oon niin määrätietoinen, tai siksi, että meidät olisi niin vaikea vaihtaa johonkin toiseen firmaan. Ei siinä tarvitse selvittää sen ostamisen syytä. Sitten toinen jengi, ja se, jonka kanssa me tehdään enemmän duunia,
on ne, jotka joko itse tai sitten ehkä meidän vähän vielä rohkaisemanen, niin ottaa saa sen niin kuin unelman siitä, että nyt mä saan rakennettua jonkun niin kuin todella, todella merkittävästi isomman firman kuin vaan se 5-10 henkeä. Et mun tavoite on tavallaan rakentaa niin kuin meidän alan ykkösfirma. On se nyt sitten ykkösfirma Suomessa tai Pohjoismaissa tai Euroopassa tai maailmassa. Ja tuossa ekassa formaatissa siinä, että mulla on tyytyväisiä asiakkaita ja ne ostaa multa ja ne ostaa jatkoskin, niin siihen voi jotenkin päästä strategialla, joka on sillä lailla tasapainoinen, että ei siinä missään olla Suomen parhaita. Et se tuote on ihan jees, myynti on ihan jees, hinta on ihan jees, ollaan tosi kivoja. Ehkä ollaan Suomen kivoimpia. Ja se on niinku se strategia. Mutta sitten jos tavoite on, että me ollaan Suomen paras nyt, vaikka sitten sen fyssarin tukisoftan tekemisessä, tai ja niin, että me ollaan niin hyviä, että me valotetaan myös, niin kuin meillä on mahdollisuus voittaa myös jenkkimarkkinoilla joku nishi, joka me ollaan identifioitu. Niin sitten se joudut kelaan monet jutut ihan eri tavalla. Se joudut ymmärtää paremmin, että miksi mun nykyasiakkaat ostaa. Ketä muita asiakkaita on? Tarviiko mun mennä tämän mun nishin ulkopuolelle niin kuin substanssimielessä? Vai riittääkö, että me vaan geograafisesti siirrytään muualle? Ja nyt kun miksi se on niin olennaista ymmärtää, miksi asiakkaat ostaa, niin tarkoittaa strategisessa mielessä sitä, että pystytään suuntaamaan ne toimet nimenomaan niihin asioihin, minkä takia ne ostaa. Kyllä. Me kuvitellaan, että asiakkaat tarvitsee näin leveän tuotteen ja me tehdään aivan liian leveästi asioita, kun ne tosiasiassa tarvitsisikin paljon kapeamman tai meidän kannattaisi keskittyä yhteen kahteen asiaan niin kuin tosiasiassa eikä yrittää leventää ja sitten tullaan tietenkin siihen viestinnälliseen ongelmaan. Se on just niin, että jos tavoitteena on olla Jyväskylän paras jossain asiassa, niin sitten sun pitää olla aika all around tiimi. Sun pitää onnistua sekä pesäpallossa, niin kuin koripallossa että lentopallossa. Sun pitää tehdä hirveän monista asioista paljon, jos sä aiot toimia Suomessa niin kuin rajatulla fyysisellä alueella. Se on aika vaikea peli ja siinä joutuu tavallaan luopumaan kunnianhimosta monissa asioissa sitä varten, että se joudut opettelemaan niin monenlaisia asioita. Se on yksi ihan hyvä strategia, mutta malli, joka on lähes mahdotonta skaalata niin kuin Jyväskylästä Seinäjoelle ja Seinäjoelta Turkuun ja Turusta Helsinkiin. Tosi vaikea. Joo, ja monesti jopa niin, että sä lähdet Suomi on se sun pelikenttä, niin sun tulee äkkiä sielläkin liian leveä se sun tarjoma, koska sulle ei riitä asiakkaita yhdessä nichessä, kun taas maailmalle sun pitäisi hakea se yksi kapea niche. Se on just niin, ja sit sä huomaat, että sä menetät niiltä asiakkailta kaikkein parhaat keikat. Et onkin joku perhanan helsinkiläinen firma, joka on erikoistunut vaan verkkokauppojen tekoon. Ja se on hyvä asiakas, jota sä oot vähän ilmaiseksi konsultoinut, että se tilaisi sulta sen hienon verkkokauppakeikan, niin viime metreillä se tekee pienen kilpailutuksen ja se ei valinnutkaan sua vendoriksi, koska joku muu oli just siinä verkkokauppakeikassa parempi kuin sä olet. Mm. Just siinä asiassa, mitä sä olit niin kuin pedannut pitkän aikaa. Ja sitten toisinpäin, että siinä missä niin kuin sanotaan tällainen maansiirtoyrittäjästrategia, niin siinä niin kuin selvitetään sen yrityksen vahvuudet ja heikkoudet ja ruvetaan tsemppaamaan niitä heikkouksia. Vähän niin kuin oltaisiin menossa niin kuin ylioppilaskirjoituksiin, että nyt sulla on tulossa improbaattori Suomesta, että unohda se matematiikan luku, niin että nyt kirjoitetaan niin paljon äidinkielen aineita, että me saadaan tämä äikkä, niin kuin saadaan sut niin kuin just rimaahipojen yli. Jos tavoite on olla niin kuin Suomen paras niin, että olisi mahdollisuus voittaa myös jenkkimarkkinalla, niin sitten me vaan rajataan siitä tuotteesta se äidinkielen aine kokonaan pois ja keskitytään siihen matikkaan ja fysiikkaan, missä te olette sikahyviä. Ja jos tavoitteena on niin kuin fokusoida kapeampaan nissiin, niin usein Suomessa käy niin, että siinä on pakko rakentaa strategia, jossa on siirryttävissä ulkomaille kohtuullisen aikaisessa vaiheessa. Jopa niin, että se heti, from day one. Minulla on sitellä sellainen hypoteesi, että se day one toimii tosi hyvin niille, joilla on niin kuin jolla on jostain syystä hirvittävän hyvä taloudellinen riskiensietokyky. Riskiensietokyky voi tulla eri syistä. Paras on se, että sä oot niin nuorta sakkia, että olette tottunut syömään tavallaan opintotukiraamenia, että voitte from day one ruveta tekemään jenkkimyyntiä
siksi, että kukaan teistä ei odota saavansa juuri mitään liksaa. Mm. Ihana tilanne. Toinen malli on, että sä oot jo myynyt yhden firman ja sulla oikeasti on tilillä rahaa ja sä pyörität ihan pienen pientä porukkaa ja siksi sulla on rohkeutta lähteä saman tien globaalille markkinaan, koska tavallaan sun niin kuin riskinsietokyky on niin kova, että sä kestät sen, että 18 kuukautta menee hukkaan, koska tilillä nyt vaan sattuu olemaan viiden vuoden elämiseen vaadittu raha. Ei pidä väheksyä suomalaisia opettajia. Koko Suomen taidemaailma on täynnä taiteilijoita, joilla on mieletön riskinsietokyky sen takia, että heidän siippaan opettaja ja tavallaan perheeseen tulee hyvät tulot jostain, niin toinen voi ottaa isoa riskiä. Mutta ymmärtää se, että ei meillä kaikilla ole sitä riskiensietokykyä. Ja tiimi, jossa riskiensietokyvyn suhteen on ristiriitoja, niin se yleensä hajoaa. Siitä ei tule mitään. Et on rakennettava joko tiimi, jolla on valtava riskiensietokyky, ja silloin voi aloittaa melkein saman tien jenkkimarkkinalle. Tai sitten toisinpäin löytää, että jos todetaan, että meidän tiimissä riskiensietokyky ei ole niin kaksinen, niin rakentaa sellainen tavallaan askelmerkkien joukko sen joen yli, että tilanteesta, jos me tehdään Suomessa helppoa keikkaa, niin me ollaan neljän stepin päässä, niin Jenkeissä, niin meidän asiakkaana on GM, Universal ja Tesla. Et mitä meidän pitäisi nyt tehdä, että meillä olisi parin vuoden kuluttua Tesla asiakkaana, niin se on musta relevantti kysymys. Mm. Tuossa tietenkin riippuu aika paljon hintapisteestä. Mun hypoteesi on oikeastaan vaan siinä, että just se, että mä nähnyt paljon yrityksiä Suomessa, jotka jää sen Suomi-markkinan tavallaan leveydestä. Kun meillä on pieni markkina, niin sun täytyy palvella monen tyyppistä asiakasta. Sun täytyy olla leveä, jolloin sun tuotteesta tulee, tarjoamassa tulee ylileveä. Kyllä. Kansainväliseen markkinaan se ei enää toimi. Sitten joudut väistämättä menee niin kuin maakohtaiseen malliin, että sä voit kansainvälistyä Ruotsiin tai muuten. Mutta kun sulla ei tavallaan missään maassa ole riittävän suurta nisheä, että sä eläisit sillä nishellä. Mutta sitten jos sä valitset sen suoraan kansainvälisen mallin, niin sä voit löytää sen niin kuin nissen, jossa on niin kuin, sä pystyt palvelemaan olemaan nyt yhdessä nichessä niin kuin from day one, sä voit olla sille porukalle parasta, jopa ainoa vaihtoehto. Se on ja, just niin. Mutta siis kysymys on aika paljon siitä, että mitä kautta sä tuut, minkä hintaisella tuotteella. Ja niin, että siis tavallaan voisi ajatella, että siinä strategiassa on niin kuin, siinä on oikeastaan just nämä asiat, mistä me puhuttiin, on ne olennaiset asiat. Et yksi on se, että mikä se mun todellinen lopullinen kunnianhimon taso on, ja suuri osa asiakkaista, joiden kanssa me toimitaan, niin on sellaisia, jotka on rohkaistunut asettaa sellaisen kunnianhimon tason, että meistä ei kukaan vielä tiedä, millä askelilla he pääsee siihen, mikä se maali on. Että se on niin kuin sellainen Tesla-tyyppinen kunnianhimon taso. Sellainen, että me halutaan olla niin hyviä, että nyt meidän pitää vaan rakentaa askelia, että me päästään tonne. Se on yksi. Ja toinen on se, että kun sen mallin asettaa noin, niin sitten tajuaa, että ihan mielettömän tärkeää on sitten valita sellaisia steppejä, jotka johtaa meitä tohon suuntaan, poistaa niitä rönsyjä, keskittyä tohon suuntaan. Yksi, minkä on myöskin nähnyt, että olisi fokusoituneessa strategiassa, niin se on ensinnäkin helpompi saada rahoittajia. Se on asia, joka on paljon selkeämpi kuvata rahoittajia. Et meidän kunnianhimo on nyt olla keski-ikäisten maastopyöräilijöiden niin kuin tarakoiden ja lokasuojien paras. Yhtäkkiä mä oon kuvannut tarinan, jossa kun selität, no miksi keski-ikäisten? No koska niillä on enemmän fyrkkaa kuin niillä nuorilla, ja sitten kuitenkin keski-ikäisinä niin me kaivataan vähän parempilaatuisia tarakoita, että ne ei saa rämistä. Että ne nuolet palkkaa ehkä vähän ostaa kevyempiä tarakoita, mutta ne on itse asiassa aika rämiseviä. Olemassa jengiä, joka on valmis ottaa kompromissin tähän suuntaan. Ja kun sanot sen noin, niin sä tajuat, että no, tämä ei nyt ole Suomi-strategia. Keski-ikäiset polkupyörät, tarakat, lokasuojat, niin se on varmaan KV-strategia. Niin sitten löytää siihen, kuka on rahoitusmielessä valmis tulemaan, niin se on todennäköisesti joku, joka haluaisi rahoittaa jotain polkupyöriin liittyvää startuppia. Ja sitten ruvetaan etsiä, että no, ketkä olisi valmiit rahoittamaan urheiluun liittyviä startuppeja, ja yhtäkkiä keksii, että Suomessa on mieletön määrä ammattiurheilijoita ja ex-ammattiurheilijoita. Ja ne tykkää olla mukana urheiluun liittyvissä startupissa. Ja monet niistä alkaa tulla kohta keski-ikäisiä.
No, ne on kaikki keski-ikäisiä. Siinä vaiheessa, kun sä oot ex-ammattiurheilija, niin sä oot määritelmäomaisesti jo keski-ikäinen. Jos et niin kuin kronologisesti, niin ainakin mentaalistissa niin kuin sinä päivänä muutut keski-ikäiseksi kaveriksi. Ja sen huomaa, että tässä on niin kuin toisensa liittyviä juttuja. Eli sen niin, että kun tajuaa, että on olemassa rahoitusvaihtoehtoja, niin uskaltaa ottaa kunnianhimoisemman tavoitteen. Kaikki ei tarvi rahoitusta välttämättä, jos sen saa rakennettua itse rahoitteiseksi. Kyllä. Mutta jos haetaan iso kasvu, niin usein sen täytyy olla riskirahoitettu. Pointti vaan, että niitä vaihtoehtojakin on, että SaaS-puolella on joitakin yrityksiä, jotka on kasvanut äärettömän nopeasti, jopa niin kuin nopeammin kuin ne yksikään venture-autettu startuppi, mutta keskimääräiselle se on kuitenkin aika vaikeaa, että saada rakennettua se. Ja sitten ehkä tullaan siihen strategian tärkeyteen, että parhaimmillaan päästään sellaiseen strategiaan, sellaiseen markkinointiin, jossa se asiakas tajuaa hyvin selkeästi, mitä ollaan kauppaamassa. Kyllä. Ja silloin siihen ei tarvitse polttaa niin paljon fyrkkaa upfront. Ehdottomasti, eli sen, että siis joo. Ja hyvä, kun nostit asiakkaan esiin, että sen huomaa, että siis strategiatyössä niin se tilannekuva on tosi tärkeä. Ja musta tilannekuva lähtee ihan selkeästi sen asiakkaan nykyisistä ja ennustettavissa olevista tulevista tarpeista. Ja oli ala minkä tahansa, niin ne tulevat tarpeet on sillä lailla ennustettavia, että jos sä oot niin kuin jonkun trendin alkuvaiheessa, niin seuraava vaihe tulee olemaan enemmän nuppeja ja featureita ja nopeutta ja vaikka mitä. Mm. Jos sä oot siellä niin kuin keskivaiheella, niin keskivaiheella on mainstream, on tavallaan luotettava, on uskottava, on referenssit, on tavallaan tämä on se tuote, jota Tesla käyttää tai Volkswagen käyttää tai Panasonic käyttää tai Nokia käyttää. Yhtäkkiä sellaiset tuotteet vetoaa mainstreamusta. Mm. Ja sitten jos me ollaan mainstreamin ohi tavallaan, että se on täysin valtavirtaa oleva, niin pääsääntöisesti länsimaisena ostajina me laiskistutaan. Eli järjestelmäkamerat esimerkiksi, joita tämä studio on täynnä, niin ne yksinkertaistuu. Siellä yhä useammat käyttää automaattifeatureita, ne käyttää tarkennuksessa naaman etsimistä ja tekoälyä ja muuta. Tämän tyyppisten trendien hiffaaminen, että nyt kun markkina ykköset rakentaa A-juttua, niin asiakkaat toivookin itse asiassa B-juttua. Niin ne on ehkä niin kuin ihanimpia strategisia murroskohtia, johon lyödä kiinni. Toinen tärkeä asia on tajuta, että missä kohdassa tavallaan markkina kaipaa unifioitua ratkaisua ja missä kohtaa se kaipaa modulaarista. Ja ihmiset aikanaan naureskeli paljon Nokialle ja niiden johtamisjärjestelmälle, jolla jatkuvasti organisaatiokaavioita myllerrettiin. Niin teknologiastrategiaan liittyy usein samanlainen juttu, että siellä tajuta se, että tämä on se kohta, jossa asiakas kaipaa sateenvarjoa ja sitä, että mä tarjoan sille asiakkaalle niin kuin koko homman kerralla. Ja taas tämä on sellainen kohta, jossa mä voin napata jonkun toisen tekemän niin kuin tällaisen sateenvarjoa, mä voin tarjota siihen tällaista pientä nikaletta päälle, ja tämä mun pieni nikale, niin se voi olla vielä arvokkaampi kuin tämän toisen tekemä sateenvarjo. Joo, siis tosiaan yksi sellainen, voisi sanoa, että keskeinen pelikirjaliike on se, että löydetään niche, josta lähdetään liikkeelle. Kyllä. Se ei tarkoita, siis yksi mikä niin kuin yrittäjällä usein menee pieleen, niin kuin ajattelu, kun ajatellaan strategiaa, niin ajatellaan, että sen strategian se, että me fokusoidaan meidän tuote nicheen aluksi, niin olisi jotenkin kaventaisi meidän tuotteen potentiaalisia käyttöalueita niin, että se fantastinen keksintö, joka sopii A, B ja C asiaan, niin se, että me fokusoidaan se yhteen kapeeseen alueeseen johonkin A3, niin jotenkin tarkoittaisi, että me luovuttaisiin niistä B, C:stä ja kaikista muista optioista. Se ei välttämättä tarkoita, se vaan tarkoittaa sitä, että meidän strategia voi olla, että meidän ensimmäinen peliliike on tämä. Ja sen jälkeen, jos me saadaan se murrettua, me saadaan kunnon foodholdi siitä tietystä markkinasta, niin sen jälkeen me voidaan laajentua laajemmalle. No mä tiedän, että sä harrastat kiinnostavia autovideoita. Kerroit mulle tällaisen
tällaisen jutun, niin tuothan löytyy loistava esimerkki siitä, aloitetaan nishistä ja kasvetaan johonkin suuntaan. Mm. Eli Tesla niin on nykyään kiistatta niin kuin autovalmistaja, ne valmistaa monenlaisia autoja, eikö niin? Ja nyt ne on vihdoin rakentamassa sitä autoa, joka on Amerikan kannattavin, eli tällainen niin kuin eurooppalaista hyvin omituiselta tuntuva tällainen avolava pienikokoinen kuorma-auto. Amerikkalais rakastaa avolava kuorma-autoja, Eurooppaa se on hyvin vaikea ymmärtää, miksi näin. Nyt moni yrittäjä lähtisi, jos tavoitteena on lähteä tekemään avolava kuorma-autoja, jotka on isoja painavia Amerikan markkinalle, niin ne varmaan aloittaisi tekemällä avolava kuorma-autoja, eikö niin? Mutta Teslahan aloitti tosi jännästä suunnasta. Eli soitti niin konkurssin kypsälle, mutta aivan jumalaisen kauniita, kevyitä urheiluautoja tekevälle brittiläiselle Lotukselle. Ja kysyi Lotukselta, että voisiko sulta saada 500 tai 1000 tällaista Lotusta ilman moottoria ja vaihteistoa. Ja Lotus tällaisena persaukisena brittiläisenä autovalmistajana niin sanoi, että totta Mooses, jumalaisen kalliita, jumalaisen kauniita, arvostettuja, kevyempiä kuin suunnilleen yksikään kilpailija. Kaikki näistä oli tärkeitä, koska Tesla, ainoa mitä ne oli duunannut, niin ne oli ostanut jotain Panasonicin tällaisia AA-pattereita, kehittänyt vähän softaa, laittanut siihen jonkun valmistajan sähkömoottorin, ja tehnyt siis muutaman tällaisen alumiinilaatikon ja jonkun verran softaa, jolla tämä melkein valmis Lotuksen kosla, nämä AA-patterit voidaan muuttaa supernopeeksi sähköautoksi Hollywoodin silmää tekeville. Onnistui siinä hienosti. Jokainen Hollywoodin silmää tekevä ja Piilaakson silmää tekevä osti yhden sellaisen, niin se oli surkea niin kuin ajomatka, johon ne pystyi, mutta ihan sama, jos sulla on pihassa 7 autoja, yksi niistä on sähköllä kulkeva hassu biili, niin vähän niin kuin sain supergolfkärry, niin se on ihan fine. Avonainen vielä ja avonainen sopii ja Kalifornian sää, ja sit sä oot tosi ympäristöystävällinen, koska sulla on sähköauto. Ja ei näyttänyt myöskään vaaralliselta. Kukaan Amerikan autovalmistaja ei ottanut Teslaa tosissaan, koska se oli tuonut persaukisen brittiläisen avoauton, jolla on muutaman kymmenen kilometrin ajomatka, niin Kalifornian silmää tekeville. Mutta oppi siitä hirveän määrän asioita sen auton softan tekemisestä, akkujen lataamisesta. Sai aikaiseksi pitkän yhteistyökuvion niin japanilaisen akkuvalmistajan kanssa, joka jatkuu edelleen. Opetteli niiden laatikoiden tekoa. Seuraava malli, isokokoinen itse tehty urheiluauto, sitten pieni urheiluauto, sitten SUVi ja nyt sitten 5. tai 6. sukupolvi autoja. Niin nyt me ollaan tilanteessa, että se hyökkää suoraan niin kuin kaikkein kannattavimpaan segmenttiin, eli avolava kuorma-autojen valmistamiseen. Ja softamielessä jokaisen pitäisi keksiä, että mikä tämä mun ensimmäinen Tesla Roadster on. Se juttu, jos ei ole mitään skabaa, koska se oli absoluuttisesti kaunein, nopein, luotettavin ja helposti ostettavin sähköurheiluauto Kaliforniassa sillä, että se oli ainoa sähköurheiluauto, joka oli myynnissä sillä hetkellä noilla spekseillä Kaliforniassa. Mitä me tässä opitaan, niin on se, että strategiaa pitäisi suunnitella monta siirtoa eteenpäin, että se suurin osa strategiatyöstä, siis itse olen pääaineena strategiajohtamista kauppakorkeakoulussa lukenut, ja niin suurin osa strategioista, joita on elämäni aikana nähnyt, niin lähtee siitä, että miten me halutaan A-sta B-hen. Ja se kuvataan lähinnä se B, eli jonkinlainen visio, mutta siitä puuttuu se A, B, C, D, E, F. Ja tämä liittyy siihen softaan tosi tärkeällä tavalla, eli pääsääntöisesti softa, niin tämä on tosi vähän esimerkkejä siitä, että joku olisi onnistunut rakentamaan tosi hienon softafirman ilman, että siellä olisi joku elementti, jonka tekeminen on vähän vaikeaa. Et yleensä se markkinajohtaja, että tavallaan se, miksi meillä on Photoshop nyt, niin johtuu siitä, että Photoshopin tekeminen 25 vuotta sitten, niin se oli lähes mahdotonta. Ja niin kuin perustajat oppi tekemään Photoshopin silloin, kun se oli lähes mahdotonta. Niin
niin löytää se joku juttu, että mä haluaisin tota jengiä palvella. Sitten kun sitä rupeaa tekemään, huomaa, että siellä on joku vaikea pähkinä purtavana. Sitten mietitään tosissaan, että onko tämä pähkinä, jonka mä voin ostaa ulkoa, onko tämä pähkinä, johon löytyy avoimen lähdekoodin ratkaisu, vai onko tämä pähkinä, joka mun pitää itse tehdä. Ja kaikista niistä kolmesta voi tehdä niin kuin hirveän hyvän strategian, mutta usein joku elementti on vielä sellainen, jos se joudut itse ratkaisemaan vielä jonkun teknisenkin ongelman. Siksi, että se pieni tekninen ongelma siellä jossain ytimessä, niin se pitää tavallaan kilpailijat loitolla. No jos vielä palaa siihen strategian, minusta yksi sellainen keskeinen ongelma, mitä mä näen strategioissa sen lisäksi, että sieltä puuttuu niin kuin ketjutusta, niin on se, että se strategia on kyllä niin kuin sisäisesti hyvä, mutta jo se, että sitä ruvetaan kertomaan organisaatiolle, osoittaa sen ongelman. Se on vaikeasti kommunikoitavissa ja erityisen vaikeasti yleensä kommunikoitavissa asiakkaille. Eli kyllä. Kukaan ei oikeastaan ymmärrä, että miksi heidän pitäisi olla kiinnostunut siitä, mitä se yritys haluaa saavuttaa. Ja mä luulen, että vaikeutena on se, että kaikilla yrityksillä on muutamia lempiasiakkaita, jotka on niin kuin jotenkin kummiset sille yritykselle. Ja ne lempiasiakkaat on kiinnostuneita siitä, että miten sä aiot päästä maaliin ja mikä sun maali on. Ja se vähän vaihtaa. Mutta suurin osa asiakkaista on kiinnostuneita siitä, mitä sulla on saatavilla just nyt. Mä en usko, että yksikään Tesla Roadsterin ostaja osti sitä strategiaa, vaan nosti itsen kiinnostavan urheiluauton, joka kulkee sähköllä just nyt. Ja löytää tavallaan se, että mistä kukakin on tässä kohtaa kiinnostunut, on vaikeaa. Sitten toinen on se, että silloin kun sä palvelet sitä nischiä, niin sun tuotteessa on paljon heikkouksia. Niin löytää se Tesla-tyyppinen tapa kommunikoida asiakkaalle ja omalle tiimille ne muutamat jutut, missä sä oot asiakkaalle kaikkein paras ja miksi sun tuote kannattaa valita sen ilmeisistä heikkouksista huolimatta siksi, että sä oot johonkin asiaan keskittynyt ja sä oot siinä tosi hyvä, niin se vaatii viestintätaitoa, jota meiltä usein puuttuu. Lisäksi vaatii sen, että tavallaan se viestinnä lähdetään jo menemään persilleen siinä, että ruvetaan miettimään, että mitä me halutaan kertoa. Kyllä. Kun pitäisi ajatella, että mitä noi haluaa kuulla ja miten me hyödynnetään, sovitetaan se, mitä ne haluaa kuulla tai ostaa, niin siihen, että mitä meillä on tarjolla, mikä meidän visio on ja pystytään käyttämään hyväkseen sitä niin kuin asiakkaan halua. Kun jos me rakennetaan se toisinpäin, niin meillä usein loppuu voima saada sitä viestiä läpi. Ja se, missä parhaat amerikkalaiset yritykset on hirveän hyviä, ja jossa monet suomalaiset startupit on tosi hyviä, mutta missä etabloituneet suomalaiset firmat on paljon huonompia, on tällainen asiakkaan todellisen tarpeen ymmärtäminen, sen kirjoittaminen auki ja sen ratkaiseminen. Kaikki oman alamme ammattilaisia, me tiedetään, mitä me haluttaisiin, että se asiakas ostaa. Mä esimerkiksi haluaisin, että mun asiakkaat ostaisi saman tien multa yritykselleen strategia. Se olisi musta niille tosi hyödyllistä ja se olisi mulle sellainen kiva malli, johon mulla löytyy valmiit kalvot ja valmiit työpajat. Ja mä oon niinku tavallaan herää Hidalgo siinä mallissa. Juuri yksikään mun asiakas ei aloita siitä, mistä mä haluaisin. Vaan mun asiakkaalla joku konkreettinen tämän päivän ongelma, jos mä autan niitä. Niillä on tilanne, että ne on kuullut, että Business Finlandilla on joku avustus tai paketti, jota he haluaisi. Tai on tilanteessa, jos rekrytointi ei oikein vedä ja kasvu ei tahdo onnistua, koska rekryssä on ongelmia, kilpailijat rekryy paremmin. Tai he on tilanteessa jopa niin, että he on kerännyt fyrkkaa uutta softahanketta varten. Et mulla on tämä vanha legacy-softa ja mä oon kerännyt rahaa sitä varten, että mä teen sille päivityksen. Se on usein BF-kin mukana jokin osana sitä pakettia. Ja päivänä 30 päivää ennen kuin kehitys pitäisi aloittaa, niin tajutaan, että ei me ole vieläkään ihan priorisoitu, että mitä tähän ekaan versioon tulisi. Ja yleensä mun ensimmäiset projektit, niissä on hirveän konkreettinen business outcome, mitä se asiakas hakee. Mulle soitetaan siksi, että he on katsonut mun jonkun videon tai mä oon tehnyt jollekin heidän tutulleen jonkun keikan. Ja he on jossain kohdassa ollut avoimia, että mulla on tämä ongelma ja toiveena, että mä auttaisin sen. Ja mähän autan. Se on tosi tärkeä. Niin, tai sitten ihan siis hirveän usein meillä ongelma liittyy siihen, että asiakas on tekemässä web-sivua uudestaan ja
se on jämähtänyt siihen, että mitä siellä web-sivun ylälaidassa lukisi. Ja ne 4 ekaa sanaa, niin se ei voi enää olla se, mitä se oli ennen. Me ollaan muuttamassa firman suuntaan, mutta nyt ei oikein irtoa. Ja sitten tajutaan, että tässä pitää tehdä jotain työtä. Usein mä huomaan, että suomalaisfirmalla on helpompi tehdä markkinointistrategiaa kuin bisnesstrategiaa. Vaikka markkinointistrategia on useimmiten on sama asia. Tässä on bisnesstrategian varjo. Joo, ja sitten se niin kuin, mä sanoisin vielä näin, että markkinointistrategiat usein aika höttöä. Niin se ei kuitenkaan paneuduta siihen todelliseen, voisi sanoa siihen strategiseen kysymykseen, mitä se asiakas haluaa saavuttaa. Se on just niin. Ja miten me hyödynnetään se, miten me suunnitellaan se meidän shakkipeli niin, että me voidaan niin kuin mennään sieltä, mistä meidän on helpointa sille asiakkaalle kommunikoida, mutta pystytään johtamaan se kuitenkin sinne maaliin, mihin me haluttaisiin mennä. Eli voisi sanoa, että mielestäni markkinointistrategiat, mitä mä oon nähnyt, niin on niin kuin kohtuullisen hyödyttömiä harjoituksia usein. Siinä on siis sellainen työkalu, mitä mä oon käyttänyt, joka on ollut tosi hyödyllinen, on sellainen niin sanottu jobs to be done framework. Jobs to be done. Eli se on just se, kaikki on kuullut tämän tarinan, että kukaan ei halua porakonetta, kaikki haluaa vaan reikiä seinässä. Sitten oli hyvä Twitter-keskustelu. Twitter-keskustelussa todettiin, että tämähän on niin kuin tavallaan aina markkinointistrategiassa sanotaan, että kaikki haluaa reikiä seinään. Tähän tämä pidä paikkansa mun ja mun kavereiden kesken. Mun faijalla oli 5 porakonetta, ainakin. Ehkä enemmänkin, mutta 5, mitkä mä tiesin kunakin ajan hetkenä. Koska jos se osti 6, niin sitten se antoi aina yhden mulle tai mun broideille. Joka kertoo siitä, että ei se mun faija tarvinnut reikiä seinässä, vaan sille, kun se oli rautakaupassa tai silloin oli niin kuin lauantai vapaana, niin silloin oli halu ostaa porakone. Porakoneen ostamisen syy oli se, että porakone oli yksi sellainen, mä haluaisin tehdä nyt terden, ei huvita vielä, miksei, koska mulla ei ole porakonetta, joka sopii terassin tekemiseen. Käympä tänä lauantaina ostamassa porakoneen, teenpä terassin ensi lauantaina. Samalla porakone oli commitment device. Eli se tarkoitti sitä, että kun faija osti sen porakoneen ja sanoi, että se aikoo tehdä terassin, niin sehän teki ensi viikonloppuna terassin. Ei kehdannut olla ostamatta niin kuin tekemättä terassia, jos just oli ostanut Black & Deckerin jonkun sellaisen niin kuin 2 kiloa painavan 950 markkaa maksavan täryporakoneen. Täryporakoneen ostettu oli pakko tehdä terassi. Eli väite, että ihmiset on superrationaalisia ostajia, niin sehän ei pidä paikkansa. Meillä on kaikenlaisia syitä, miksi me ostetaan tuotteita ja palveluja. Osa niistä on, että me halutaan saada jotain aikaiseksi. Mutta osa on, että me halutaan olla joku muu kuin me ollaan. Ihan sama koskee yrityksiä. Ja ihan sama koskee just meitä päättäjinä yrityksiä. Me ostetaan sun lojalistik-softa sitä varten, että meitä nolottaa se, että me ei tehdä riittävästi markkinointia. Sitten sulla on hyvät videot ja näyttää siltä, että lojalistikillahan mä onnistuisin helpommin. Ja voi olla, että alitajuisesti me ollaan vähän niin kuin mun faija, että kun mä oon sitoutunut vuodeksi lojalistikkiin, niin mun on pakko tehdä vuoden kokeilu markkinoinnista. Että vuoden kuluttua se mun nykypäivän laiskajohtaja katsoo, että maksaks mä vielä Antille vai en tuosta lojalistikista. Mutta 12 kuukautta mun pitää olla se ahkera minä, joka kokeilee tätä lojalistikkiä sen takia, että muuten mä joudun selittämään, että miksi mä ostin tän niiden mun hallitukselle. Et kun me ostettiin se lojalistikki, sä lupasit, että meille tulee lisää liidejä, niin tässä me ollaan tässä viimeisen 3 kuukauden aikana tehty lojalistikilla. No on ollut vähän koe käytössä. Tämä on siis yksi mostaan sen takia, että me saataisiin aikaisemmin porakone lojalistikin esimerkki. Toinen, että me halutaan, että meidän yritys on tietyissä kategoriassa. Mä esimerkiksi väitän, että Suomessa asiakkaat hyvin usein ostavat koko luokkaa kalliimman ohjelmiston sen takia, että me olemme suuri yritys. Eli kyllä. Maailmalla katoin, me ollaan keskisuuri tai pieni nakkikioski amerikkalaista, niin meidän on pakko ostaa kuitenkin se sappi, koska suuret yritykset ostavat sappi. Me ostetaan statuksen takia, se on yksi toinen tarve. Ja kun me ostetaan statuksen takia, niin päädytään niin kuin koko luokalta aivan niin kuin umpijäreeseen. Apotti esimerkki. Yhä sylvi.
mikä... No se, siis, no se apotti-esimerkki on hyvä esimerkki siitä, että sen käyttäjien äänen pitää olla selvästi mukana strategiassa. Se on itsestään selvää. Mutta se, että sä teet tuollaisen niin kuin 500 miljardin softahankinnan niin, että sulla ei yhtään ohjelmistoalan ammattilaista sitä päätöksentekotiimissä, niin se on niin kuin riski. Että kyllä niin kuin näiden strategioiden pitää tavallaan, mä käytän sellaista Wordle-kartta-malleja. Wordle-kartta on siitäkin. Ja otas vielä yksi askel taaksepäin. Mun väite on se, että strategiaa tehdessä, niin sen strategian päätöksen, niin se pitää tehdä, sen päätöksen pitää tehdä se, joka kantaa sen vastuun sen strategian onnistumisesta. Mitä laveammat hartiat sulla on onnistumisesta, mitä isompi johtoryhmä tai jos sä oot vielä laajemmin saanut sun henkilöstön voimaan otettua siihen hommaan mukaan, niin sitten niidenkin pitää ottaa mukaan siihen strategiatyöhön. Jos taas sä oot hirveän yrittäjävetonen, että sulla on vaan, sä kannat vastuun ja sulla on valta, niin sitten sä teet sen strategisen päätöksen. Mutta mun väite on, että riippumatta siitä, kuka sulla kastaa sen vastuun, niin siihen tilannekuvaan sun pitäisi ottaa käytännössä niin kuin tällaisessa PK-asiantuntijayrityksessä niin koko firma mukaan. Jokainen kesäteekkari ja niin kuin puhelimeen vastaava tukihenkilö ja muu, niin pitäisi ottaa mukaan siihen, että sä ymmärrät, että mitä ne asiakkaat haluaa, mitä sä oot kuullut, missä kilpailijat on vahvoja, mitkä on kilpailijoiden heikkouksia, mitkä kaupat me voitettiin liian helpolla. Ne on kertomus siitä, missä kilpailijat on heikoilla. Mitä kauppoja me ei voitettu, vaikka meidän olisi pitänyt voittaa. Se kertoo siitä, että me ymmärrettiin asiakkaiden todellinen tarve huonosti tai meidän, niin kuin me ymmärrettiin meidän kilpailijoiden vahvuudet huonosti. Eli mun väite, että strategiaprosessin pitäisi aina lähteä siitä, että sulla on kilpailijoita parempi nykytilakuva. Kun nykytilakuva on loistava, niin strategia voi usein olla valtavan helppo. Se on niin kuin kristallinkirkas. Jos kerran noin ne kilpailijoiden heikkoudet, noin asiakkaiden nimetyt tarpeet, asiakkaat, joilla on tällaisia tarpeita, niiden tarpeet on yleensä kehittynyt tällaisella tavalla, ja resurssit siihen, että me päätäisiin tonne, on 5 kertaa enemmän kuin mitä meillä on nyt, niin mehän tarvitaan vaan toi fyrkka, me rakennetaan toi tuote, ja me pidetään huolta, että meille tulee lisää maksavia asiakkaita tässä kaaren aikana, ja se oli siinä. Ja joissain tilanteissa me signaloidaan kilpailijoille tavalla, että me ollaan valmiimpia kuin me ollaankaan, niin että ne pelästyy, ja toisessa tilanteessa me pidetään tämä meidän ambitiot salassa sitä varten, että kilpailijat ei tajua, että tuolla on se paikka, mistä niitä niin kuin kanttarelle ja voi repiä kaksin käsin maasta ilman, että tarvii edes kyykistyä. Että toi on se, minne me halutaan mennä. Ja ongelma on se, että kun se nykytilakuva on puutteellinen, niin usein sen strategian tekee se ylin johtaja oman intuitionsa pohjalta. Se on rakentanut sen kartan maailmasta yksin, ja kun se ei osaa kommunikoida sitä karttaa, niin se ei osaa ottaa muita mukaan siihen strategiatyössä. Ja mitä selkeämpiä ne kartat on, mitä enemmän niitä karttoja on, niin sitä paremmin se organisaatio pystyy myös pivotoimaan siinä tilanteessa, jossa tulee jotain aivan odottamatonta, niin kuin yhtäkkiä rahoituslama tai koronavirus tai tulee tilanne, jossa iso amerikkalainen firma perustaa R&D-yksikön Helsinkiin ja rekrytoinnista tuli yhtäkkiä 2 kertaa vaikeampaa kuin mitä se oli sitä ennen. Koska yhtäkkiä firmassa jokainen tuntee sen meidän niin kuin tilannekuvan ja ymmärtää, että nyt tilannekuvaan tuli töyssy, mun pitää kommunikoida se laajalti, jotta muut voi ottaa huomioon sen strategian toteutuksen. Niin, tilannekuvan ymmärtäminen organisaatiossa tarkoittaa myöskin, että se ratkaisu, eli se strategia ymmärretään, sitä ei tarvitse runnoa, se ei tunnu siltä, että yritetään syöttää käärmettä pyssyyn niin sanotusti, koska jengi ymmärtää sen rationaalisuuden siinä, on nähnyt ne ongelmat siellä eturivissä. Se on huomattavasti paljon helpompi kommunikoida. Ja asiantuntijaorganisaatioissa niin se, että siihen tilannekuvaan saa vielä jotain kvantifioitua, niin se parantaa sitä strategiaa aivan valtavan paljon. Se, että sä voit vaan sanoa, että no tälle meidän tuotteelle on oikeasti vaan 40 potentiaalista asiakasta Suomessa ja niitä on Jenkeissä se 40 000. Et mitäs me nyt tehdään? Niin ei siinä nyt tarvi niin hirveästi pitkään jossitella, että mikä se meidän unelmamarkkina on. Tai sitten toisinpäin, että asiakastarpeet on tolla tasolla,
meidän tuote on tuolla tasolla ja Jenkeissä tuu kilpailevia tuotteita, jotka on 2 kertaa pitemmällä ja puolet halvempia kuin mitä me tarvitaan, niin niitä on 4. Niin sitten sä tajuat, että ehkä meidän pitää löytää joku kapeampi niche. Meidän ei kannata skabata noita vastaan, että me pelataan nyt loppujen lopuksi tiimalasista on valumassa hiekka ja meillä on 3 vuotta aikaa löytää se, mihin me mennään. Mm-hmm. Et nyt on pakko paeta johonkin muualle. Tässä hyvä just hahmottaa se, että kun me mietitään sitä strategiaa, niin me usein mietitään, että miten me oltaisiin paras siinä markkinassa. Mutta me ei hahmota sitä, että me riittää, että me ollaan paras sen asiakkaalle olemassa olevista vaihtoehdoista, mitä hänellä on tarjolla. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että niin kuin sä sanoit, että me voidaan valita joku niche. Meidän tarvi olla niin kuin, me ei tarvi olla niin kuin huikean erilaista positioa siinä markkinassa. Softa puolella on esimerkkejä softista, jossa käytännössä on lähes identtisiä tuotteita markkinoilla, mutta jokainen niistä on valinnut eri nichen. Kyllä. Ja kaikille menee hyvin, ne taistelee eri taisteluita. Ja tähän samaan asiaan liittyy se, että jos me esimerkiksi tehdään suoramyyntiä, eli siis meillä on myyjät myymässä ja käy kiertämässä asiakkaita, niin tosiasiassa on, että asiakkaalla on useimmiten olemassa ne vaihtoehdot, jotka niin kuin, joiden myyjät on hänelle vaivautunut käymään viimeisen X kuukauden aikana, jotka hän kykenee muistamaan. Ja sitten ehkä lähtee googlailemaan, jos hän ylipäätänsä muistaa, mistä kategoriasta niitä muita vaihtoehtoja oli. Eli loppujen lopuksi me voidaan usein nostaa sitä meidän todennäköisyyttä sille, että me ollaan vaan enemmän esillä, että asiakas muistaisi myynnin tai markkinoinnin keinoin. Ihan selkeästi. Ihan selkeästi. Ja sitten se, että sä signaloit sen nishin, niin asiakkaalle se, että sä signaloit sen, että tämä on se nishi, joka mua kiinnostaa, niin se on asiakkaalle valtava lupaus. Se on lupaus siitä, että kun nämä kaikki 3 tuotetta näyttää nyt aika samanlaisilta, mitkä mä hain tämän loppulistaan, ja yksi niistä näyttää erikoistuvan just asuntorakentamisen markkinalle, ja nämä 2 muuta ei mainitse asuntorakentamista missään. Tämä varmaan kertoo siitä, että kun mä soitan tukipuheluun asuntorakentajana, niin mut otetaan tosissaan. Tämä varmaan kertoo siitä, että niiden roadmapilla on asuntorakentamiseen liittyviä juttuja ja niitä kiinnostaa mun feedback asuntorakentajana. Nämä 2 muuta puhuu rakentamisesta yleensä, vaikka tuotteet näyttää aika samanlaisilta, niin onhan se selvä, että mä haluan tämän, joka mun mielessä on kehittymässä siihen suuntaan, mihin mä haluan. Joo, ja tuohon liittyy se, että nyt kun me ajatellaan sitä, että mikä sen asiakkaan mielestä on paras tuote, niin tietenkin semmoinen, joka on keskittynyt siihen markkinaan, niin kuin spesiaalimpi, erikoistunut, niin tuntuu relevantimmalta, mutta se erikoistunut saadaan myöskin toista kautta, saadaan sillä, että me ollaan lähempänä sitä asiakasta, me sen sijaan, että me tehdään joka taaskin niin kuin usein jää sieltä niin kuin varsinaisesta business-strategiasta heikosti käsitellyksi, niin on se, että sen sijaan, että me yritetään leveästi kattaa markkinaa niin kuin markkinointi-myyntipanostuksella, niin me kavennetaan se fokus tiettyyn alueeseen ja ollaan niille paljon enemmän läsnä. Usein just käy se, että mä kuitenkin yritän kalastella sitä asiakasta aika leveältä isolta markkinalta. Ja toinen näkyy tuossa videon alussa. Mä sanoin, että mua kiinnostaa ohjelmistoyritykset ja ohjelmistoyritykset, jossa yrittäjä on joko ottanut tai on valmis ottamaan niin kunnianhimoisen tavoitteen, että se ei vielä tunne niitä askeleita ihan sinne saakka. Kun mä rajan itteni tuohon nissiin, niin yhtäkkiä se työkalusatsi, mitä mä käytän, niin mä pystyn itse validoimaan ne työkalut. Että nämä on hirveän hyviä työkaluja. Et kuvaava esimerkki on, että ihmiset on usein tottunut käyttää SWOT-analyysiä siihen strategiatyössä ihan avaintyökaluna. Se on se, missä ne päätökset sitten loppujen lopuksi tehdään. Mä oon huomannut, että silloin kun tehdään ohjelmistoyritysten kanssa, joiden tavoite on äärimmäisen kunnianhimoinen tai edes kunnianhimoinen, niin SWOT-analyysi on ihan hirveän huono työkalu. SWOT-analyysi on hirveän hyvä työkalu siihen, että se kertoo, miltä jostain johtajasta tuntuu tänään? No musta tuntuu siltä, että me ollaan vahvoja tossa, me ollaan heikkoja tossa, mua pelottaa nuo jutut ja mä oon toiveikas noista jutuista. Mm. Se on SWOT-analyysi. Yritäpä tehdä SWOT-analyysiä 10 hengen porukalla, niin huomaat, että se SWOT-analyysi näyttää aina sit päivän päätteeksi siltä, mitä se johtaja ajatteli.
9 muuta, niiden mielipiteet tulee siihen kartalle, jos se johtaja hyväksyy ne, ja jos johtaja ei hyväksy sitä, niin se konsultti, joka siellä edessä on fläppitaululla, niin se hiljaa siltelee niitä lappuja alemmas, johon johtaja ei usko, ja nostaa niitä lappuja ylemmäs, johon johtaja ei usko. Se johtuu siitä, että SWOT-analyysiin on mahdotonta käytännössä tuoda mitään kvantifioitua. Eli sinne ei pysty helposti SWOT-analyysiin tuomaan, että meillä on tällainen juttu, meillä ei ole tällainen juttu. Siinä on vaikea tuoda erilaisia teknologisia vahvuuksia tai heikkouksia, jotka ei tällä hetkellä tuota liikevaihtoa. Varsinkaan silloin, jos se johtaja ei just tänään usko siihen, että siinä on mahdotonta piirtää, että meillä on tällainen niin kuin pitkän tähtäimen juttu, jota me ollaan rakentamassa, ja se voisi mahdollistaa tällaisen asian, jos me markkinoinnissa tehtäisiin tällainen homma. SWOT-analyysiin on vaikea tuoda sellaisia tanssiaskeleita. Et jos me tehdään myynnissä nämä askeleet, markkinoinnissa tämä askel, niin sitten tämä teknologinen etulyöntiasema, mikä meillä on, niin tästähän me saadaan se kumppani syliin. Ja toinen SWOT-analyysis on se, ja sitten seuraa se, että kun SWOT-analyysiin monta kertaa osallistunut huomaa, että se on yleensä se esimiehen SWOT-analyysi, joka siellä seinällä on, niin aika normaalia nyt johtoryhmä osallistuu aika huonosti SWOT-analyysiin. Siellä erilaiset myyntijantterit menee käytävälle puhelimeen kesken SWOT-analyysin, kun ne sanoo, että tämä on meidän tärkein asiakas, pakko mennä. Ja se, että ne ihmiset preferoi yhtä asiakaspuhelua siihen strategiseen analyysiin, ja tiedät, että ei he usko, että he pystyvät vaikuttamaan siihen, mihin se firma menee. Toinen esimerkki on se, että miksi mä oon tässä. Mä oon tässä sitä varten, että me on huomattu, että softavetosissa yrityksissä, jos on yrittäjä, niin se, että se yrittäjä suostuu osallistumaan videoihin ja puhumaan asiakkaiden ongelmista, niin se on yksi parhaista tavoista lisätä sen yrityksen uskottavuutta, fokusta asiakaskenttään. Jos yrittäjä on miellyttävä, niin asiakkaat huomaa, että tälle kaverille olisi varmaan helppo soittaa. Sitten tilastojakin. Teidän on todennäköisesti helpompi soittaa mulle tämän jälkeen, kun te olette nähneet mut puhumassa. Oletuksena on varmaan, että kaveri varmaan puhuu puhelimessa samalla tavalla kuin tässä. Samanlaista teemoista. Tällaiset teemat puhelimessa, niin mä en heti loukkaan on niistä. Ne on mulle tuttuja, mä osaan jatkaa keskustelua. Maailma on niin täynnä myyntimiehiä, että sä joudut ennen sitä myyntitapaamista, niin jos sä pystyt antamaan sen kuvan, että mun kanssa keskustelusta voisi saada jotain irti, niin sä todennäköisesti jatkat mieluummin sitä puhelua mun kanssa kuin jonkun kanssa, joka on vaan sellainen kova luukuttaja, joka sanoo, että osta multa nyt strategiaprojekti heti, kiitos. Joo, ja nämä monet näistä luukuttajista, niin ne menee kuin baarissa vastakkaisesta sukupuolen edustajasta toiseen kalastellen sitä, että kuka nyt lähtisi tänä iltana jatkoille sen sijaan, että ne keskittäisi sen voimansa tiettyyn ja osoittaisi, että hei, sä oot erityinen, mä oon just susta kiinnostunut, enkä näistä muista. Ja sen huomaa, että meillä on kevään aikana ollut tosi paljon B2B-SaaS-firmoja. Ja kun meillä on ollut B2B-SaaS-firmoja yksi toisensa jälkeen, niin ekan parin kanssa musta tuntui, että tämähän on kiva, että hei, että näähän on mielettömän toistettavia. Ja sitten tajusin, että itse asiassa kiinnostavampaa ei ole se toistettavuus, se, että he on tavallaan niin kuin valinnut saman tuotekehitys ja omalla tavallaan niin kuin jakeluformaatin, vaan se kiinnostava on se eroavuus. Et millä tavalla tämä SaaS-firma poikkeaa tuosta viereisestä SaaS-firmasta? Että noi on jo selvästi löytänyt nishin, jossa ne on niin kuin Suomessa markkinajohtaja, niin se on aivan eri tilanne kuin se, että joku on 2 vuotta trokannut Suomessa SaaS-firmaa ja ne ei ole vielä niin kuin löytänyt sitä nishiä, jossa ne on markkinajohtaja. Eli se go-to-market, ne tarpeet, ne toimenpiteet on ihan erilaisia. Ja sitten toinen sen, että sulla on sellaisia markkinoita, jossa Yhdysvaltain markkinat ja sen vaatima mieletön rahallinen panostus on itsestäänselvä seuraava steppi. Ja sitten sulla on taas toisia yrittäjiä, joilla on tavoite on ehkä enemmän sen, että antaa niiden amerikkalaisten leikkiä siellä, että meistä voi tulla se eurooppalainen champion, koska amerikkalaiset ei tykkää siitä, että Euroopan markkinat vaatii valtavaa tällaista lokalisointia. Mm-hmm. Kuvaava esimerkki on Amazon. Me ollaan monta vuotta luettu siitä, että kohta Amazon tulee Ruotsiin.
mä oon edelleen sitä mieltä, että kohta tulee Ruotsiin, mutta eurooppalaiset analyytikot on epäonnistunut vuosi toisensa jälkeen ennustamaan sitä, että koska Ruotsin markkina olisi Amazonille riittävän kiinnostava. Ja sellaiset signaalit, jotka olisi eurooppalaiselle firmalle signaali siitä, että nyt ne lokalisoi ruotsin kieleen, niin ne on ollut vääriä signaaleja. Amazon jääräpäisesti tekee kauppaa Pohjoismaissa lokalisoimatta sitä verkkokauppaa pohjoismaisille kielille, niin kertoo siitä, että amerikkalaisten yritysten vahvuus ei ole lokalisoinnissa. Se ei ole paikallisten erikoispiirteiden huomionotossa. Ja sä voit saavuttaa amerikkalaisyrityksiin 12 vuoden etumatkan sillä, että sä oot valmis lokalisoimaan muihinkin kieliin kuin saksa, ranska ja italia ja espanja. Joo, siis amerikkalaisen näkökulmasta 300 miljoonan kotimarkkina, niin sieltä on, voi sanoa, että ajattelusta on vaikea mennä niihin miljoonan isää ottamaan. Että se kestää pitkän aikaa, että siihen päästään, se antaa ison mahdollisuuden täällä. Mutta jos lähdetään tästä menee loppuun kohti, niin joo, ne, jotka on tänne asti kuunnellut, niin mitä sä haluat, että jengi tekee seuraavaksi? Mä oikeasti haluaisin jeesaa niitä. Konsultointi on siitä jännää, että tämä mun viesti ei kuulu siitä, että mä kerron sen. Mä en myy sitä, että mä kerron tämän viestin tästä. Tämä ei ole maksullinen juttu. Meidän omalta webisivulta löytyy linkit mun blogipostauksiin, YouTube-videoihin, Twitteriin. Mä oon aika aktiivinen Twitterissä. Se on asia, mitä mä teen sitä varten, että mä, niin kuin amerikkalaiset sanoo, niin terotan sitä mun moottorisahaani. Mulla on parempi viesti ja mä oon parempi sit, kun mä oon asiakkaalla. Se, mistä mä laskutan, on sit se, että me otetaan ne osaaminen, mikä mulla on, ja se ongelma, mikä teillä on, ja sit katsotaan, että miten se mun moottorisaha purisi siihen pulmaan, siihen tiukkaan tilanteeseen, mikä sulla on käsillä. Niin come on.fi, löytyy varmaan linkki tästä videon alta. Käy katsomassa, me ollaan kerätty sinne linkki siihen materiaaliin, mitä me on tehty siellä. Ja me yritetään ilmaiseksi kertoa asioita, jos sä oot niin hyvässä tilanteessa, että se mistä me puhutaan ja mistä me puhutaan videolla riittää, niin erittäin hyvä. Mutta jos on niin jotenkin kelhonkainen tilanne, että sä haluat ikään kuin ampanttimoottorisahurin sen sahan käteen, niin sit soita, puhutaan puhelu, otetaan Zoom-puhelu, katsotaan, että miten me voitaisiin jeesata, löytyisikö sieltä joku setup, joka voisi auttaa. Ja se, että me puhutaan strategiasta, niin se kertoo mun siitä visiosta. Mun visio on, että jonain päivänä mä pystyn auttaa jokaista mun asiakasta niin siinä, että niillä olisi sellainen steppien joukko, jolla ne pääsee mahdollisimman fiksusti niin kohti sitä heidän suurta unelmaa. Ja niin, että sitä unelmaakin ollaan saatu vähän kirkastettua. Ollaan saatu valittua sellainen unelma, jonka tavoittelu on, tuntuu niin kuin fiksulta, että sinne löytyy joku polku, jolla sinne päästään. Mutta se eka hanke voi olla ihan mitä vaan, joka tuntuu siltä, että tuossa mä kaipaisin kokenutta yrittäjää, joka voisi auttaa mua siinä, että miten mä ratkon tämän ongelman, joka ei blogeja lukemalla ja videoita katselemalla on mulle auennut. Ja miksi meillä on siinä markkina, niin johtuu siitä, että aika monet ongelmat johtuu siitä, että sä etit väärästä kohdasta. Sä luulet, että sun ongelma johtuu siitä, että te ette osaa kirjoittaa rekrymainosta, tai teidän myyjät ei osaa myydä, tai teidän markkinoinnin otsikko ei toimi. Ja sitten kun me katsotaan sitä tilannetta, niin sitten me huomataan, että jos me vähän terävöitetään sitä fokusta, niin sieltä voisi esimerkiksi löytyä. Tai niin, että teidän myyntiongelma onkin rekryongelma. Tai teidän rekryongelma on myyntiongelma. Strategisille ongelmille on usein se syy johtuu siitä, että kun avaimia etsii jääräpäisesti yöpöydältä, kun ne on vahingossa jäänyt saunan terassille, niin se ongelma ei ikinä ratkea, koska sä itse oot jääräpäisesti etsimässä niitä avaimia yöpöydältä. Siellä päästäisiin. Talvitaan ulkopuolinen, joka kertoo, että katsotaan nyt vielä kerran, miksi ne avaimet ei löydy. Ja sitten yhtäkkiä se, niin kuin se homma lähtee ratkemaan. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa. Kiitoksia. Kiitos Petri, kun pääsit paikalle.
me ollaan tässä jo juteltu tunti pohjalle ja tämä tähän päälle, niin meillä on hyvä vauhti päälle ja varmaan jatketaankin, mutta pannaan tässä kohtaan tämä pakettiin. Ja hei, muistakaa peukuttaa, jos tykkäsitte, toiseen suuntaankin voi tökätä, jos tuntuu siltä, että joristiin ihan Jonni joutavia. Koko asialla ei ole merkitystä ja miehetkään ymmärtänyt tuon taivaallista aiheesta. Kommentteja voi laittaa, kysymyksiä ja niihin vastaillaan sitten. Mut hei, kiitos kun kuuntelit ja katselit ja ei kun seuraavaan kertaan. Moi moi!